No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmöisen yläastevideon. Ja mä kävin tällaista yläastetta, kun mä olin nuorempi. Ja mä ajattelin kertoa teille muutamia tarinoita siitä, että minkälaista oikeastaan oli käydä yläastetta, kun mä olin niin kuin siinä iässä. Elikkä onko se nyt sitten 12-15 vuotta vai miten se menee, kun ollaan yläasteella. Ja Täällä mä kävin. Tässä on tää kafeteria. Tästä näkee ikkunan läpi tämän kafeterian. Ja tuolla oli yleensä aika tosi huonolaatuista niinku safkaa. Hyvin semmoista niinku keinotekosta ja semmoista safkaa, joka ei varmaan tee susta hirveä tervettä. Mä olin aika ylipainoinen kanssa, kun mä kävin tätä koulua myös, että mä rupesin jossain vaiheessa lihoa aika paljon. Tässä tuli aika paljon hengailtua tässä kohdassa. Puhuttuu videopeleistä. Silloin tuli pelattua lähinnä Vovia ja ehkä vielä vähän RuneScapea ja tämmöstä. Ja sitten paljon siihen aikaan tuli kuunneltua myös metallimusiikkia. Ja silloin yleensä kun lintsasin, niin en yleensä mennyt tosta ovesta, koska tosta saa niin helposti niinku tavallaan kiinni. Vaan menin tuolta sitten niinku tuolta toiselta puolelta. Elikkä jos olette tässä koulussa ja haluatte lintsata, niin mä kerron sen, että menkää tuolta ovesta. Ja sitten menkää tosta silleen, ettei te niinku näy kunnolla. Ja sitten koukatkaa tonne hiekkatielle. Niin se silleen pystyy lintsaa helposti tästä koulusta. Tästä koulusta tuli aika helppo lintsaa ja mä lintsasin aika paljon. Aina silloin kun oli semmosia aiheet, jotka ei silleen kiinnostanut meikä. Mun koulun menestys oli aika huono. Mä kävin pari kertaa jollain koulukuraattorilla tai jollain muulla semmosella. Muistaakseni se oli niinku tässä huoneessa. Ja sit mä kävin siellä muutaman kerran ja no eipä siitä ollut hirveästi apua kyllä, että silleen täskin tuli hengailtua aina välitunneilla ja silloin kun poltettiin röökiä ja muuta sellaista, niin sitten piti mennä vähän tuonne kauemmas, että ei jäänyt siitä kiinni niin sanotusti niin helposti ainakaan sitten. Ja semmoista se oli. Huonosti se tavallaan meni. Ja aika usein olin kanssa myöhässä. Mä tykkäsin silloinkin kävellä yleensä kouluun. Mä vihasin jo silloin niinku julkisia kulkuneuvoja. Mä en tykännyt hirveästi niillä kulkemisesta. Ja monesti oli aika väsynyt ja silleen, ja en mä tiedä mitä tosta koulusta nyt sinänsä muuten voi sanoa. En ollut mikään priimusoppilas kyllä silleen, että kyllä se varmaan sieltä asti pystyy jo niinku tavallaan niinku backtrackkään siihen, että miksi totuus, että sivasta tuli tämmönen niin sanotusti syrjäytynyt, että tuolla jos et sekoo, niin et sitten missään. Silleen, hirveesti, aika paljon oppilaita, hirveen meteli oli kans koko ajan tuolla, että silleen. Ei ollut tyttöystävää, ei ollut mitään semmoista. Mä en ollut hirveen fitti eikä urheilija silloin myöskään. Mä vältin urheilemista niin kuin ihan viimeiseen saakka. Ja semmoista se oli käytännössä. Ei paljon hyvää sanottavaa tästä paikasta. Vittu saatana, mut hengissä selvisin kuitenkin tänne asti. Joo, siihen aikaan tuli sekä soitettua väliin kitaraa, mutta sekin sit jäi, kun pelasin lähinnä Vovia sitten. Ja siihen sitä aikaa menikin sitten. Noniin, eiköhän se ollut siinä, semmonen oli mun yläaste.